Hirveen. Juomatestissä niin täällä on Ed Sour Apple ja sokeriton. No kyllä se ymenältä tuoksahtaa. Kokeillaanpa sitten ne maistaa. Oi. Tekipäs se höpöä. No tuossa tulee toi omenanmaku tulee heti siinä, mutta ei tää mitenkään kirpsakkaa oo. Ja sitten tulee noi makeutusaineet. Tämäkin jos on sokeriversio, niin tämä olisi oikeasti hyvän makuusta. Mutta ei näin. Jos olisi sokeriversio, niin veikkaan, että varmaan saisi arvosanaksi 4. Mutta makitusaine teki tuon taas, niin arvosanaksi 1/5. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.